I don't do that. Oh ho. Siis mun naapurit tulee varmaan oikeesti vihaamaan mua. Tänään on lauantai, kello on tällä hetkellä 3:30 aamuyöllä. Mä oon menossa nyt omaa autoa tekemään ja tää Supra tosiaan mikä on, niin tässä on varmaan joku suora putkisto. Tää pitää jäätävää meteliä ja mun pitäis nyt ajaa tästä pois ja ton talon ohi ja niitten makkarit on tuolla. Ja anteeksi niille, mutta nyt on vaan pakko mennä. Nopeasti tästä vaan pois. Mä näytän varmaan väsyneeltä, mutta en mä mun mielestä ainakaan oo. Mutta joka tapauksessa aamukahvit on nautittava. Siinä olisi noita saumoja nyt aika lailla vedetty ja seuraavaksi mä leikkaan auki ton oven tosta. Tässähän nyt tää ovi aukee. No toi tiiviste tossa vähän irralla. Tonne tulee sitten pelti oven myötäisesti ja tähän tulee sitten korin myötäisesti pelti. On tää kyllä semmonen urakka, että aikaa tässä kyllä menee. Tohon nyt mä tein tän tason eli peltiin, hitsasin siihen. Ovi menee kiinni. Kitillä hakee sit sen viimeisen muotonsa, tai siis silleen tasaiseksi. Siinä se on. Sit pitäis vielä tonne tehdä palaa ja sitten toi pääty palaa tohon puskuriin. Kello on tosiaan jo 10, 5 tuntia taas tehnyt tätä. Mä ajattelin varmaan lähteä nyt himaa päin. Pääsis päikkäret kans nukkumaan ja mä tuun varmaan huomenna jatkamaan ja huomenna tosiaan sunnuntai. Tuun varmaan samoihin aikoihin, niin aamulla on hyvä käyttää sitä aikaa hyödyksi. Vitamiinia vedetty ja nyt mä olisin ready ja nyt mä menen kotia päin. Sitten verrataan kevyttä välipalaa, toastia. Nää, tonne. Olis 10 minuuttia nukkunut ja tää kaveri täällä ei oo paistaa pullaa. Siis mitä sä teet? Minä laitan pullan uuniin. Sä laitat pullan uuniin? Joo. Siis sulla on uuni... Onneksi tää on lapsilukko. Siis mitä hittoa? Korvapuusteen. Kohta saat ihan sekuntia vaan. Tuliko sinne paha mieli? Ai tuli. Miten jää ihan kohtuullaan? Sä saat. Älä hali. Teki tää onnessa. Joo. Sunnuntai-aamu. Tänään nukuttiin pidempään. Duunaan taas Previstä. Katsotaan mihin mallille sitä saadaan. Ja sen jälkeen mä ajattelin, että käydään moikkaamassa Miksua. Ja käydään samalla kattoo Suomen hienoin BB. Ainakin mun mielestä. Katsotaan, millä mallille se on saanut sen. Honda oli se ajatus jonkinnäköinen ikkunatarra tietää. Niin tehdään se sitten samalla. Tehdään nyt jotain Previsen kanssa. Nyt olisi tää kokonaan vedetty. Noin mä hion tosta vielä. Tasaiseksi. Tää pala olisi nyt tähän tehty ja tosiaan tää on irrallaan tästä.
Elikkäs tän näköinen tää on. Varmaan kiinnitän täältä tohon yläpalaan. Eli tuon kaareen ja sitten tänne teen semmoset tapit, mitkä leunen enää puskurista läpi. Sisältä kun kattoo, niin tuolta yksi pultti saadaan puskuriin kiinnitetty. Tosta nyt yhdellä. Tonne peremmälle kans ja ehkä toinen kans tonne. En tiedä, katsotaan onko tarvetta. Mut silleen, että se puristuisi sitten puskuriin vasten. Teen kiinteen kappaleen kans tähän puskuriin. Eli tää niinku tuli sitä puskurin myötäisesti, niin sit täältä vaan irrotetaan tarpeen mukaan. Jos on tarvetta puskuriin irrottaa. Siinä se nyt tosiaan olisi. Tällä puolella on tuo kaari tehty, paikat tehty kaikkialle. Se on sitten kittiivaille. Tolleen se nyt näyttäis istuvan. Mä ajattelin, että Previksen kanssa vois nyt jatkaa sitten viikolla. Keskiviikko ja torstai Inkalla vapaa, niin mä pääsen aamulla sitä duunaamaan ennen töitä. Mä ajattelin, että mä voisin nyt tän SMX:n pakoputki loppupään tehdä uusiksi. Sehän on tällä hetkellä ujo, siellä ei oikein ole mitään. Niin tehdään siihen jonkinnäköinen pakoputki pää. Tällaiset rosteriset 2.5 tuuman loppupätkät, 2 kappaletta. Tulipa tänään taas saatu aikaiseksi kaiken näköistä. Sain sen Previksen yhden kulman hitsattua. Sitten mä tein tämän putken tähän, sen auton pestyy. No eipä siinä oikeastaan muuta. Nyt mä menen seuraavaksi tonne Pakkalaan. Siellä tosiaan Miksu. Mä menen käyttää sen BB, se tekee mulle sen takaikkunan tarran. Katsotaan minkälainen siitä tulee. Tosiaan siinä tulee vaan siis bremsat mods teksti ja sitten jotain YouTube ja Instagram logo. Mut katsotaan miltä se tulee sitten näyttämään. Mä lähden nyt ajamaan sinne ja palataan ihan kohta puoliin. Miksi? Minkä värinen sun auto? En mä tiedä. Iskäkäähän vähän kommenttia, että mitä pidätte. Tullaan tekemään vaan tarrat ja laitetaan kaveri samalla töihin. Hyvältä näyttää. Nyt on takaikkunan tarra valmiina, iskettiin, tai Miksu iski sen samalla kiinni. Kiitos siitä, sain pikkutarroja kans matkaa. Tää setti oli tällä kertaa tämmönen. Kiitos kun jaksoit katsoa tänkin videon ja me palataan taas ensi kerralla. Se on moi!